Tykkää tästä videosta, jos sä tykkäät kesälomasta. No niin, eli moro vaan kaikille, se on Höge täällä. Tervetuloa uuden listavideon pariin taas kerran pitkästä aikaa. Oletteko te tykännyt tähän mennessä kesälomasta? Laittakaa ihmeessä kommenttia tähän videoon ja laittakaa ihmeessä tykkäys tälle videolle, jos te tykkäätte kesälomasta niin kuin ylipäätänsä. Ja mikä on teidän mielestä parasta kesälomasta? Mua kiinnostaisi tietää, koska ainakin mun mielestä parasta on se, että on lämmintä. Ei tarvi huolehtia, ei ole mitään hirveän isoja aikataulujuttuja. Pystyy vaan nukkuu, pystyy tehdä mitä haluaa ja niin edespäin. Mutta tosiaan, tämän päivän videossa me tullaan käymään läpi 10 asiaa, jota ei kannata tehdä Minecraftissa. Minecraft on peli, missä voi tehdä paljon erilaisia asioita. Voi vaikka mainata timantteja, kultaa, rautaa, voi tehdä taloja, voi tehdä kaikki taideteoksia, asuntoja ja kaikkea mahdollista, mutta niin kuin kaikissa muissakin peleissä, niin myös Minecraftissa on semmosia asioita, joita ei saa eikä myöskään kannata tehdä, koska siinä voi käydä todella huonosti. Ja tässä videossa me tullaan käymään läpi 10 erilaista asiaa, jota ei todellakaan kannata tehdä Minecraftissa, jos haluaa selviytyä pitkään ja välttyä huonoilta kokemuksilta. Ja kattokaa ihmeessä tämä video ihan tonne loppuun asti, koska tää video on loppua kohti, mä tuun käymään läpi semmosia asioita, joita kenenkään ei ikinä kannattaisi tehdä Minecraftissa. Elikkä mä oon tosiaan tää video loppua kohti säästänyt parhaimmat ja jännimmät jutut ikinä. Kattokaa tää video ihan tonne loppuun asti. Ja jos te ette vielä oo, niin tilatkaa ihmeessä mun kanava, tykätkää tästä videosta ja lähdetään se nimittä puheitta tsekkaamaan 10 asiaa, mitä ei koskaan saa tehdä Minecraftissa. Numero 10. Älä lyö susia. Minecraftissa on paljon monstereita, joita pystyy ja kannattaakin lyödä, jos niistä haluaa päästä eroon, mukaan lukien zombeja, skeletoneja, creepereitä ja monia muita, mutta on yksi mobi tai eläin, mitä ei kannata lyödä, koska siitä ei hyödy mitään ja se tulee aggressiiviseksi ja hyökkää sun kimppuun. Eli tämä mobi on tosiaan susi, jota jotkut myös kutsuu koiraksi tässä pelissä. Eli tosiaan tämä susi on semmonen monsteri tai mobi, joka liikkuu laumassa yleensä. Ja tosiaan tämä pystyy kesyttämään luun avulla tai luiden avulla, mutta yksi juttu, mitä ei kannata tehdä, on se, että lyö tämmöistä sutta, koska siltä ei saa minkäänlaista luuttia, ja se on muutenkin todella tyhmää ja epäkunnioittavaa alkaa lyömään jotain susia, koska siitä ei hyödy mitään. Ja mikä pahinta, jos tämmöistä sutta erehtyy lyömään tahalteen tai jopa vahingossa, niin silloin täällä susi ja sen lauma hyökkää sun kimppuun. Elikkä tosiaan zombeja, skeletoneja ja creepereja ja sen sellaisia pystyy lyödä ja saa lyödä totta kai ihan vapaasti, mutta susia ei kannata lyödä. Ja kannattaa välttää myös siltä, että ei vahingossakaan lyö niitä, koska ne suuttuu sulle, hyökkää sun kimppuun. Ja muutenkin tämmöiseltä sudelta ei saa minkäänlaista luuttia, joten sen tappaminen ei ole mitenkään järkevää tai hyödyllistä. Joten jättäkää vaan sudet rauhaan. Jos teillä on luita, niin kesyttäkää ne ja niistä tulee teidän omia lemmikkejä. Numero 9. Älä yritä uida laavassa. Vesi on kaikille meille elintärkeä juttu, oikeassa elämässä totta kai, mutta myös Minecraftissa. Ja Minecraftissa tosiaan vedessä pystyy uida, sen luona voi kasvattaa erilaisia viljelmiä ja istutuksia, mutta yksi paikka tai asia, missä ei saa uida tai edes yrittää uida, on tosiaan laava, koska siitä ei seuraa mitään hyvää. Vedessä voi totta kai sukellella ja uida ihan vapaasti, siellä voi löytää kaloja ja kaikkea mahdollista meren elävää, mutta laavassa ei kannata edes yrittää uida, koska se ei tuu onnistumaan ilman tulenkestävyystaikajuomaa, ja sen tulenkestävyystaikajuoman avullakin se uiminen ei ole samanlaista laavassa kuin vedessä, eli se on todella hidasta, sä et voi sukeltaa siellä laavassa, se on muutenkin vaan ajan hukkaa, koska laavasta ei löydä yleensäkään yhtään mitään. Joten jos haluatte uida, niin pysykää siellä vedessä, koska vesi virkistää, vesi on viilentävää, ja vesi on muutenkin vähän turvallisempi paikka uida, sekä Minecraftissa että oikeassa elämässä. Ja tähän väliin mulla on kaikille tämän videon katsojille pieni 10 sekunnin haaste. Tilaa mun kanava ja tykkää tästä videosta seuraavan 10 sekunnin kuluessa, jos sä oot käynyt vähintään kerran tän kesän aikana uimassa, tai jos sä aiot käydä vähintään kerran uimassa tän kesän aikana. Elikkä tilaa mun kanava ja laita tykkäys, jos sä oot käynyt uimassa tai aiot käydä uimassa. Numero 8. Älä käytä kultatyökaluja. Minecraftissa on monia eri materiaaleja ja mineraaleja, mitä voi käyttää työkalujen tekemiseen, mutta vaikka kulta on yksi näistä, mitä voi käyttää työkalujen tekemiseen, niin se ei todellakaan ole sen arvosta, koska A, kultatyökalut menee rikki todella nopeasti, ja B, kultatyökalujen mainausvoimakkuus on samaa tasoa kivityökalujen kanssa, eli ei ole mitään järkeä tehdä kullasta minkälaisia työkaluja, mutta armoreita niistä voi tehdä, koska armoria tarvii Netherissä tai Hornassa, jotta ne piglinit ei hyökkää sun kimppuun. Mutta tämmöisiä työkaluja ei ole mitään järkeä tehdä, vaikka sitä kultaa olisikin todella järjetön määrä ylimääräisenä, vaan jos sitä kultaa on paljon ylimääräisenä, sit voi tehdä erilaisia blokkeja tai vaikka kultaisia omenoita. Numero 7.
Älä griiffaa. Griiffaamisella tarkoitetaan sitä, että sinä tai joku muu pelaaja rikkoo vaikka jonkun toisen pelaajan rakennelmia tai beissiin ilman minkäänlaista syytä. Voi olla, että on niinku joku pränkkisota menossa, missä te rikotte niinku toisen beissejä ja rakennuksia niinku ihan molempien suostumuksella, mutta se, että griiffaa jonkun beissin tarkoittaa sitä, että rikkoo sen toisen beissin tai vaikka mainauspaikan ilman mitään syytä tai lupaa. Ja griiffaaminen on todella ärsyttävää, varsinkin jos siinä servussa ei ole rollback-ominaisuutta, joka pystyy tehdä silleen, että sen servun saa niin kuin peruutettua aikaisempaan tilaan, joka vähän niin kuin peruuttaa samalla sen griiffauksen. Ja ennen kuin kukaan kommentoi tähän, niin mä oon tosiaan tehnyt pari erilaista trollataan kaveria Minecraft-videota ja sen sellaista, mutta meillä on aina ollut siinä niin kuin suostumus siihen trollaamiseen. Mä oon tosiaan voinut kertoa mun kaverille, että joo, mä haluaisin tehdä tämmöisen trollausvideo, mutta mä en ole ikinä kertonut, että milloin mä se aikoisin tehdä, jotta mun kaverit ei voi arvata, että milloin mä aion trollata niitä. Ja joka kerta videon jälkeen mä oon aina sanonut niille, että okei, mä tein tämmöisen trollausvideon nyt tästä meidän pelaamisesta, että voiko mä julkaista tätä YouTubeen, ja ne on kaikki aina sanonut, että ok, kyllä se käy. Ja koska me ei olla mitään hirveän nuoria enää, niin tosiaan meidän kaveriporukas ei haittaa, vaikka joku niinku trollaista vähän pelleiliski, koska se ei ole kumminkaan mitään niin vakavaa, vaan se on pelkkää pelaamista, ja kaiken sen trollauksen tai griiffaamisen saa aina peruutettua yhdellä komennolla tai yhdellä klikkauksella. Eli se ei ole mitenkään hirveän vakavaa meidän mielestä, eikä sen pitäisi olla myöskään kenenkään muunkaan mielestä. Mutta se, että jos griiffaa jonkun toisen beissiä tai muuta ilkeyden takia tai sillä, että haluaa aiheuttaa pahan mieleiselle toiselle, niin se on asia erikseen. Ja semmoista ei pitäisi tapahtua videoilla tai ilman videota. Numero 6. Älä syö raakaa lihaa. Oli kyse sitten oikeasta elämästä tai Minecraftista, niin ei kannata syödä raakaa lihaa, koska se A maistuu pahalta ja B se voi olla myös vaarallista, koska siinä voi olla erilaisia bakteereita sun muita, joten ei kannata syödä raakaa lihaa ikinä, koska se ei anna yhtään ruokapalkkia oikeastaan. Ja se on vaan ruoan tuhlaamista, joten jos mitenkään mahdollista, niin aina kun sulla on raakaa lihaa tai mitä vaan raakaa ruokaa sun inventorissa, niin koita etsiä tai tehdä furnace, eli uuni, ja paista se ruoka. Numero 5. Älä syö pallokalaa. Pallokala on erittäin vaarallinen väärin valmistettuna, mutta esimerkiksi Japanissa se on erittäin suosittu ja jopa luksusruoka, mutta tässä isoin juttu on se, että sen valmistaminen väärin on erittäin helppoa, ja se tekee tästä ruoasta erittäin tappavan. Mutta myös Minecraftista löytyy tämmönen pallokala totta kai, ja sitä ei kannata syödä missään tapauksessa, koska sitä ei voi valmistaa ns. Oikein Minecraftissa, vaan aina kun syö tämmösen pallokalan, niin siitä tulee todella outoja efektejä sun ruudulle, sun ruutu alkaa pyörimään, sun värit alkaa vääristymään, ja sun ruutu alkaa muuttumaan ja vääristymään todella paljon, joka meinaa tai ainakin näyttää siltä, että sun tyyppi olisi jonkinlaisessa myrkytystilassa, joka on erittäin yleistä itse asiassa pallokalassa, joten ei kannata syödä pallokalaa Minecraftissa, vaan jos tämmösen pallokalan onnistuu löytämään tai nappaamaan, niin kannattaa pitää sitä vaan chestissä tai arkussa, vähän niinku palkintona, eli ei kannata syödä semmoista missään tapauksessa. Numero 4. Älä katso Endermania silmiin. Enderman tai ääreläinen on varmasti kaikkea meidän tuntemaa ja osa myös vihaama monsteri Minecraftissa, joka on tosiaan pitkä, tumma hahmo, jolla on kiiltävät liilat silmät. Ja yksi isoimmista jutuista tässä on se, että jos tämmöistä Endermania katsoo suoraan silmiin, niin se suuttuu ja raivostuu pelaajalle ja alkaa teleporttelemaan ja hyökkäämään pelaajan kimppuun. Joten helpoin tapa välttyä tältä on se, että ei kato Endermania silmiin tai pitää vaikka kurpitsaa päässä, joka meinaa sitä, että jos tämmönen kurpitsa on päässä ja katsoo Endermania silmiin, niin se ei reagoi siihen mitenkään, joten kurpitsa voi käyttää vähän niinku suojana Endermania vastaan, mutta helpommalla pääsee vaan silloin, kun välttää katsekontaktia Endermanien kanssa. Numero 3. Älä yritä spävnätä Herobrinea. Vaikka Herobrine onkin vaan myytti tässä pelissä, eikä sen olemassaolosta ole selvää todistetta, niin ei kumminkaan kannata yrittää spävnätä Herobrinea turhaa sun maailmaan, koska jos se onnistuu tulemaan sun maailmaan, niin se voi pölliä sun timantit, tuota sun beissin ja alkaa kummittelemaan sun maailmassa, joten helpoin tapa välttyä tältä on se, ettei yritä spävnätä Herobrinea, koska Herobrine ei voi tulla sun maahan itsestään, eli ilman mitään modeja tai semmoista, eli se ei voi tulla sun maailmaan mitenkään, jos et itse yritä saada sitä sun maailmaan. Mutta jos haluatte vielä ekstra suojauksen, laittakaa ihmeessä tykkäys tällä videolla ja kommentikaa Herobrine, niin mä menen tuhoamaan itse Herobrinein, jotta Herobrine ei tulisi kenenkään muun maailmaan. Numero 2.
Älä kaiva suoraan alaspäin. Jos te menette kysymään keneltä tahansa Minecraftin veteraanipelaajalta tai semmoiselle pelaajalta, joka on pelannut vähän pidempään Minecraftia, että olisiko sillä minkäänlaista vinkkiä teille, niin yksi yleisimmistä vinkkeistä, minkä te tuutte kuulemaan keneltä tahansa pelaajalta, on se, että älä ikinä kaiva suoraan alaspäin. Suoraan alaspäin kaivaminen voi joskus tuntua helpoimmalta tai vaivattomimmalta ratkaisulta, mutta siinä on myös todella paha kääntöpuoli, koska jos kaivaa suoraan alaspäin, voi tippua vaikka ravineen tai rotkoon, joka meinaa sitä, että jos se pudotus on liian korkea, ja sä tuut kuolemaan siihen pudotukseen, tai vielä pahempaa, sä voit tippua suoraan laavakenttään, ja mitä tapahtuu, kun tippuu laavaan? Sä et pelkästään kuole siinä, vaan myös sun tavarat tuhoutuu sen laavan vaikutuksen takia, ja silloin sä menetät kaiken, mukaan lukee sun levelit, sun tavarat ja kaiken, mitä sulla oli mukana. Elikkä mä en tosiaan suosittele kenellekään teistä, että menette kaivamaan alaspäin, mutta jos teidän on ihan pakko kaivaa alaspäin, niin muistakaa se, että siinä voi käydä todella huonosti, elikkä ottakaa se riski, jos haluatte, mutta vastatkaa itse sitten seuraamuksista. Numero 1. Älä laita sänkyä Netheriin tai Endiin. Sängyn laittaminen normaaliin Overworld-maailmaan on hyvä idea, koska sen avulla voi tallentaa oman sijaintinsa ja spämmätä siihen, jos sattuu kuolemaan. Mutta yksi juttu, mitä ei koskaan kannata tehdä, on se, että laittaa sängyn Netheriin, eli hornaan, tai Endiin, eli ääreen. Sä voit laittaa sen sängyn sinne, mutta jos sä teet sen virheen, että sä yrität nukkua siinä sängyssä, niin se mitä tapahtuu, tulee olemaan todella tuhoisaa. Eli sä et voi nukkua siinä sängyssä, vaan se sänky räjähtää todella pahasti. Ja se tulee tuhoamaan sekä sut että kaiken siitä ympäriltä. Netherissä on nykyään olemassa tämmönen respawn anchor, tai tämmönen uudelleen syntymisankkuri, joka mahdollistaa sen, että sä voit syntyä uudestaan Netheriin. Ja tää toimii samalla tavalla kuin sänky, mutta tää on Netherin oma versio sänky. Eli tää ei ole ihan samanlainen kuin sänky niin kuin tekstuuriltaan, mutta se idea, mitä tää toimii, on täysin sama. Vielä Endissä tai ääressä ei ole tämmöistä samanlaista systeemiä käytössä, mutta ehkä joku päivä myös Endiin tulee tämmönen systeemi, että sinnekin voisi pärnätä täysin vapaasti. Mutta tosiaan, tää video alkaa nyt olemaan tässä. Hei, ihan mahtavaa kesää kaikille teistä. Laittakaa ihmeessä kommentteihin, mitä teidän kesä on mennyt tähän mennessä. Ja onko se olemassa jotain tiettyä juttua, mitä te odotatte eniten tässä kesässä? Onko se vaikka joku matka tai joku aktiviteetti tai joku muu, laittakaa kommentteihin tähän videoon, mitä te odotatte eniten tässä kesässä. Ja jos te ette vielä ole, niin olisi ihan super mahtavaa, jos te voisitte kaikki käydä tilaamassa mun kanavan ja tykkäämässä tästä videosta. Ja jos just sä katsoit tämän videon ihan tänne loppuun asti, niin käy todistamassa se nyt silleen, että sä kommentoit tonne kommentteihin hyvää kesää, niin mä tiedän, että just sä katsoit videon ihan loppuun asti. Ja tosiaan, jos teet löytyy Discord, niin käykää ihmeessä liittymässä mun Discord-kanavalle tuolta videon kuvauksesta, se on täysin ilmaista ja voitte chattailla se vaikka mun tai mun seuraajien kanssa ja keskustella erilaisista aiheista, kuten peleistä, setupeista ja kaikesta muusta. Ja jos teillä löytyy Instagrami tai Snapchat, niin käykää seuraamassa ja lisäämässä mut Snapchatissa ja Instagramissa nimellä d.hogstrom. Näkyy nyt ruudullakin ja totta kai myös kuvauksessa. Eli käykää ihmeessä lisäämässä mut Snapissa kautta IG:ssä. Tuun päivittelemään sinne kaikenlaisia juttuja kesän aikana. Ja tosiaan seuraava video asti, joka tulee muutama päivä sisällä, se olisi Hegen puolesta, morjes!